Seuraavaksi pieni kotiharjoitus teille kaikille, eli me voidaan harjoitella liikkumista niin kuin ammattilaiset harjoittelevat valtavasti. Ja siihen me ei välttämättä edes partneria tarvita. Jos se käy kentällä, hienoa, jos teillä on hiekkapiha, niin te voitte myöskin treenata sitä siellä ja miksei Nurmella pelataan Wimbledonissakin tennistä. Ja me harjoitellaan sitä liukumista, joka on niin äärimmäisen vaikeaa. Joten nyt mä menen tänne koskettamaan rajaa ja mun pitää liukua tossulla koskettamaan sitä. Sen jälkeen mä tuun pois ja mä liuun tänne taas ihan niinku rystylyönti. Oikein jalka edes kosketus. Ja mä menen tässä edestakaisin. Koko ajan pitää tulla toi liukumisjälki. Mennään sinne, kosketetaan palloa. Ja tällaista harjoitusta, jos te teette kentällä loppuharjoituksena, voitte tehdä tätä minuutin kaverin kanssa, kun te päätätte tunnin. Te voitte katsoa teidän jälkiä, löytyykö sieltä tällaisia liukumisjälkiä. Silloin te olette tehnyt sen oikein, ettei käy niin, että te kipitätte tänne näin ja pienin askelin mennään ja yritetään tonne. Ei, vaan se oli Pohjois-Amerikan versio, vaan mennään liukuen sinne alas. Ja nimenomaan, kun me liuutaan, niin siinä on yksi salaisuus, miksi se tossu lähtee liukuu. Jos meillä on paino kaikki varpailla tossa noin, niin se tossu uppoo tonne kentäpintaan ja me mennään nenälleen, vaan paino pitää olla päkiöillä ja jalka pitää olla hyvin edessä, eli mä tuun tonne noin. Se jalka on tuolla edessä, eikä niin, että mulla on nenä täällä pisimmällä edessä, koska silloin mä sukellan, vaan kun mä tuun tonne rystylyöntiin, jalka pitkälle eteen. Tossu liukuu kummasti tällä alustalla, se onko jäällä menisi.